Se on dieseli. Onkohan Volkswagen? Ihan oikeesti tulee. Tulee niinku semmonen silläkin koko. Hyvin. Tarvitko pihei? Täällä olisi pihei. Tää pistää ankkurillekin. Hyvä paikka tää. Nyt varmaan kyllä akku kestää hyvin, kun ei sen verran lyhyitä. Vertaa kevääseen, kun oli paljon pidempi päivä. No nostas tänne päin, niin nähdään, että En näytä teitä, mä oon Kyllä on kivaa. keskipaino on ollut hyvää. Siis sanotaan, että 2 kiloinen ja pari tommosta. Niin, siikaa. Helvetinmoinen mörkö ja no kiva toi kalakin.